Oma peli! Ottelun numero 79. Ottelija valmistautumisalueelle. Millainen haltuu? Millainen haltuu? Noin, hyvä. Sano aikaa. Maltti vaan. Älä nyt lähde höntyilemään sinne jalkojen päälle turhaan. Selkää suoraksi ja ohitte siitä pikkuhiljaa. Metsättää olevaksi ja istus kunnolla. Paina Sapsa vähän oikees polvesta. Valitte mistä lähet tulee. Hyvä just näin. Nyt kunnon hali. Sapsa, hali. Paketti kuntoon siihen, paketti kuntoon. Paketti kasaan Sapsa. No niin, siinä vähän. Nyt lähdetään taas eteneen. Pikkuhiljaa etenee. Älä anna sääliä nyt. Hyvä! Jatka liike, hyvä! Liike loppuu, hyvä! Nyt Maltti! Maltti siihen! Rauhoita siihen, hyvä! Ja jatketaan eteenpäin! Mistä kaveri vuorossa asettuu? Sieltä vaan, välttää! Huukit sisään! Hyvä! Maltti! Nyt ihan rauhassa rakennat eteenpäin! Perusjuttuja! Pidä paine päällä! Ottelu numero 80 ottelija valmistautumisalueelle. Samsa, huukit sisään! Se on järkyttävä kokoinen reikä kyljessä! Perusjuttuja! Eteenpäin! Pikkuhiljaa eteenpäin! Oikein jalka sisään! Pakkas jotain voittaa. Pidä paine siinä! Kolme täyteen! Väännä vaan ranteesta! Pikkuhiljaa eteenpäin! Oli aikaa mennä. Siellä on aikaa. Ota jalkoista pois! 3,5. Sun jalka vaan huukki sisään! Oikeeta jalkaa sisälle pikkuhiljaa siitä! Kantapää edes! Tekniikka ikkunasta ulos. Työnnä vaan se oikea jalka sinne sisään! Kantapää edellä! Oikeeta sisälle, sinne selkään nyt! Nyt se kreikkalais-roomalainen ikkunasta ulos ja jujutsua kehiin. Liikettä vaan, Sapsa! Nyt se selkä siitä! Lähde tekee työ! No nyt se koulu, lujaa vaan! Kunnon otteen! Hyvä! Hyvä! Nyt Maltti! Maltti! Maltti on Maltti! Päälle! Nyt
Henry Pritzin välittömään läheisyyteen. Sampsa hyvin jaksaa. Hyvin jaksaa. Hyvin jaksaa. Kaveri niskas silppuu. Tee töitä, käytä sitä käsiä. Käytä painoa, kumppaa vaan. Kumppaa, kumppaa. Siitä, paino, hyvä. Hyvä. Kiristä kättä, kiristä koko ajan siihen. Kiristä vaan lopettaa. Niskasta kaverit otti. Liike, Sampsa, liike. Liike. Nyt sel. Liike vaan. Oikeita jalkaa sisään. No niin, ketterä Sampsa. Minä paina nyt. Niin Sampsa liikkuu siinä. Vähän puusti. Käy ne vaan taaksepäin. En oo kattonut jotain. Älä jää siihen. Edistä vähän sen jalkoja nyt. Pää pois sieltä alta vaan. Pusket sen. Siellä lääpää jalkaan kiinni. Nuni vaan! Tee vaan! Tee! No niin, better buddies. Yrityksiä vaan. Hyvä perse, Sampsa! Oi. Nyt ne koukut! Nyt ne Nyt, koukut! nyt Nyt on. ne huukit! Nyt ne koukut! Ei oo vielä, pelaa kaikki. Perse ylös! Makin ylhäällä! Ottelun numero Nyt ne koukut! 81. Kaulaa! Kaulaa! Kaulaan! Kaulaa paine! Nyt kaulaa paine! Niskaa paine, Sampsa! Lähde sen niskaan! Sampsa, paine niskaa! Vasen niskaa, käsi! Niskaa! Kaulaa nyt vaan painetta! Vasen jalka! Hukka se vasen jalka! Kaulaa painetta! Takakalta pois, liukuu sinne päähän! Nyt valtti! Valtti siihen! Huukit kiinni! Vaikka väkiin! Niiskaa tsekkaa! Älä anna nyt huukkeja! Älä anna huukkeja! Älä anna, se on 0-0. Käydä päälle! Käydä päälle! Siitä, pidä! Valtiola! Valtiola! Yes. Eikö se oo? Se ei vielä mitään. Eikä niitä jatkoaikoja enempää. Näytä tuomarille, että sä et väsynyt. Näytä voittajalta. Näytä tuplat. Yes!